Sorry for the panda. No worries. Tervetuloa ensi tilaisuuteen. Runkosarjan viimeinen ottelu Ilveksen ja Interin välillä. Tiukkojen vaiheen jälkeen päättyi vierasjoukkueen niukkaan 1-0 voittoon. Timo Furuholm kävi painimassa erikoistilanteesta ratkaisun maaliin. Paikalla molempien joukkueiden päävalmentajat. Otetaan Interiltä Hosseini Veira. In the first half, both teams had plenty of opportunities. And in the second half, there were many tackles and fouls also. And in the end, it was Timo Furuholm once again who rose up to the challenge. What are your thoughts about the game? Well, the first half, I think Ilves was superior than us. We made some variations today in our defensive positioning. And it didn't work so well in the first 45 minutes. Some things were not working as we expect. And Ilves has too much time in the middle and making superiority every time in the central corridors and forcing us to defend really, really, really close to our goal. And when you come to tunnel and you have to defend close to your goal, the almost always you will suffer, you will concede at least one goal. We were solid enough in the last phase of our defensive phase and we didn't concede. It's true that we could even score in the first half, but I didn't feel comfortable in the first 45 minutes. I think we were not comfortable on the field. In the second half was a different story. Like you said, it's true that there were many interruptions and the tempo of the second half was not so high. But I think we didn't concede any clear chance to the opponent. Of course, when the ball is in the box and there is 15 players fighting for the ball, everything can happen. But it was like nil-nil game, but with that situation, that feeling that the one who scored will get the 3 points. We were more accurate in one of the actions, and we could get today here the 3 points, which is not difficult. I have been here many times, and I know how difficult it is to collect points here, and how difficult it's also to control the game. So we are really satisfied with the result. How important it is to be on top of the table at this phase? Not well in terms of schedule. Maybe we get something that we don't really know if it's going to be a benefit or not. No, nobody knows. Basically, the fact is that we have to go to the playoff now. Ilves is going with 40. We are going with 42, and we have a little advantage with the others. But this is still very, very open. Now we have to play 5 games against the top teams. We will play between us, direct duel, so 42 points. Doesn't matter if we are now first or third. I think we have almost the same possibilities than Ilves or than Cooks. So we have to still improving and try to even better in the playoff and compete even better if it's possible, and we'll see. But of course, the satisfaction to be there in the top at this moment of the season it's also great, but it takes one day. Thank you. Sitten kotiottajalta Jarkkovic. No totta kai hyvin pettynyt, ettei saada mitään mukaan. Mun mielestä oli eka jakso oli varsin hyvää pelaamista meidän joukkueelta. Liikutettiin pallo hyvin ja löydettiin tiloja sieltä, mistä haluttiinkin. Sääli, ettei saatu sitä maalia tauolle. Toinen jakso pikkasen meidän pelaajat väsähti ja heidän muutama taitava yksilö sai vähän enemmän palloa jalkaan, pääsi kääntyä ja sitten kautta juoksee ehkä meidän kenttää kohti ja houkuttelee muutamia pelaajia itseensäkin. Se erikoistilanne, mistä se maalikin tuli, niin oli esimerkki siitä tilanteesta. Ehkä se lopun kirjo meni vähän sitten yli jo tunnetilalta, että siellä tuli rikkeitä ehkä pallon ulkopuolella ja vähän hukattiin sitä hyvää paineistamista, mutta tosi pettynyt, ylpeä joukkueesta, niin
taistelu jatkuu. Ja niin kuin kollega sanoi, niin 5 matsia ja parhaat joukkueet pelaa keskenään, niin mitä tahansa voi tapahtua. Että nyt pitää nuolla tämä tappio henkisesti ja otetaan muutama päivä irti jalkapallosta ja sitten palataan taas. Interin lehdissä ei ollut ihan selvää, että miten tästä jatketaan, niin mitkä on sun näkemykset tästä mestaruussarjasta? Niin siis kyllä mulla on selvillä, mitä me tehdään seuraava 10 päivää, että miten me pelataan sitten sen jälkeen, niin mä en tiedä vielä. 3. päivä, kyllähän ne oli syyskuuta, taisi tulla otteluohjelma ja varmistuu pelipäivät ja muuta. Ei sinne, tässä on hyvin aikaa rakennettu. Kiitos sinne lehdistä. Tällä oliko se eka jakso teidän parasta tällä kaudella ja kuinka paljon koulutte sinä edelleen? Mahdollisesti yksi parhaita puoliaikoja. Me oltiin tarpeeksi aggressiivisia puolustussuuntaan ja mun mielestä se pallollisen pelaamisen itseluottamus oli hyvää. Sitten myöskin, että vaikka meni energiaa, niin siis rupesi muutamilla pelaajilla olemaan jo aika pahoja tällejä. Tänään oli voimakasta kontaktipelaamista molemmilta joukkueilta, että varmaan se näkyy siinä pelissä. Minkälaisen tällin tai kolmuskyttä sait? Ilmeisesti lonkan koukistajaa hän valitteli tuossa ja valitteli jo puoliajalla. Mitä sanot hänen pelistään muuta? Hyvä esitys, aika kylmähermonen poika, että sä oot 17 ja uskallat kääntyä. Sit uskallat mennä kontaktiin myös puolustussuunnassa, niin toivottavasti ei nyt käänny pahasti. Teillä on mennyt kuksia vastaan, meni sivuvapaudesta maaliin tänään myös jatkotilanteesta. Teettekö te jotain niissä väärin vai onko kaveri ollut vaan vahvempi? Kyllä me niitä mietitään. On mietitty, että pitäisikö puolustaa ylempää tai alempaa, mutta täytyy muistaa, että siellä on myös laadukkaita antajia ja laadukkaita jatkajia. Sitten kun sä häviät yhden tai kaksi kaksin kamppailua boksissa, niin yleensä se menee maan. Ekalla, eikö sulla pompit siellä tasajalkaa, kun ei katsottu hyötyä tietyissä tilanteessa? Kävikö sä sen vielä tuomariston kanssa läpi tuossa pelin jälkeen? Ei käyty mitään tilannetta läpi. Kiitin vaan pelistä. Sano, mitä ajattelet siitä tilanteesta? No ei aina kaikki tilanteet mene ihan niin kuin valmentajat haluaa. Varmasti osa on välillä joskus kaikki valmentajat eri mieltä ja ei se ole helppo homma tuossa. 5000 ihmistä lähettää niskaa ja muutama valmentaja ja pelaaja vielä. Ja onko. Muita kysymyksiä? Teillä on nyt 3 voittoa viimeisestä 9. Se ei nyt kerro tietysti sinänsä kaikkea, mutta että minkälaisessa tilassa joukkoja lähtenyt viimeisellä vielä kierroksella? Meillä on aika monta voittoa myös alkukaudesta. Tämä on kausi ja mä lasken kokonaisuuksia, että semmoisen 2-3 viikon kuntopuntarit täytyy aina huomioida, ketä vastaan pelaa ja mitä sulla on tavallaan pelaajistossa tarjolla. Mä lähdin hyvin luottavaisin mieleen, meillä on mitään hävittävää. Totta kai meillä on edelleen se iso haave, tupla, ja me lähdetään sitä niin kylmäviileesti jahtamaan. Jos ei muita kysymyksiä, niin kiitetään molempia osapuolia. Thank you. Kiitos. Kyllä. Kiitos.